Jaahas, niin se kuulkaa sun, että alkaa tänne Keski-Suomeenkin talvi lähestymään ja nyt pitäisi alkaa vähän miettimään jo tota lisävaloja tähän Saappiin, että minkälaisella setillä ajetaan ensi talvi. Kyseessä on siis käytännössä mun käyttöauto olin 2005 Saap 95 Vector-varustelutason automaatti, turpo, 240 hevosvoimaa ja tän oli softattu 400 nm vääntöä, jos haluatte autosta jotain tietää, eli ihan siisti Kosla. Ja tosiaankin viime talvena tuli asennettu tuonne tommonen pieni optipiimin paneeli eteen kilven alle. Se on ihan hyvä, siitä on oikeasti hyötyäkin ja se on varmaan ihan semmonen riittävä, jos tulisi paljon tuo kaupungissa ajeltua, mutta tällä hetkellä tilanne on mulla ainakin se, että mä oon aika paljon täällä maaseudulla, missä on sitten niin oikeasti pimeetä, kun syksyllä on pimeetä, niin mietin, että vähän tarvisi ehkä lisävalopäivitystä. Tuolla taustalla näkyy toi meidän pakettiauto ja siinä oli tosiaan katolla semmonen led mutta mä en usko, että sinne välttämättä tarvii sitä laittaa, koska siinä on keulassa tarpeeksi iso ja siinä on vakiona niin hyvät valot kanssa. Että ajattelin vähän, että meneekö tämä vähän turha hurjaksi, mutta täällä mulla olisi takapenkillä tämmönen, en halua flexaa näillä vaan siis tällä lisävalolla on tarkoitus tänään, tänään tota pohtia, että mitä, mikä sen kohtalo tulee olemaan. Eli täällä on tämmönen kans optibeam merkkinen, onko tää Pioneer tonni satanen tai joku. On aikamoinen möhkö kyllä ja se just just pitäisi tuohon katolle mahtuu, niin tänään pitäisi tota nostaa sen seuraavaksi tuon paikalla ja kysyä vähän teidän mielipidettä, että tulisiko siitä liian tyhmän näköinen vai ei. Eli mä laitan kameran nyt hetkeksi sivuun ja nostan tuon valon katolle ja sitten te saatte kertoa kommentteissa mielipiteen, että sopisiko toi tuohon auton katolle vai ei. Siellä se tosiaankin olisi, tota, mitä olette mieltä, miltä tää näyttäisi. Eli en tiedä oikein mihin kohtaa se mahtuisi, meinaa se on juuri ja juuri sen kokoinen, että se ei ihan mahu tuohon kattokaiteiden väliin, niin en tiedä pitäisikö tämä sittenkin vaihtaa tuohon pakusolevaan valoon, koska se on joku 5 tai 10 senttiä pienempi muistaakseni kuin tämä on. En ole ihan varma, en muista ulkoa, mutta se olisi vähän pienempi. Mutta tämä olisi kyllä justiinsa kattokaa levyinen, että jos se laittaa siihen vähän eteen, niin voisi olla aika härrö ja varmasti näkisi kyllä. Ja sitten tosiaan se tulisi myös relejohtosarjalla kytkettyä sillä tavalla, että saisi erikseen ton keulavalon pois päältä ja erikseen kattovalon pois päältä, koska tuossa on se ongelma, että jos sataa vähänkin vettä tai lunta ja valo on katolla, niin silloin näkyvyys on tosi huono, eli tuo kattopaneeli pitäisi pystyä laittamaan pois päältä. Mutta sit siinä on se, että koska toinen aika iso jytky ja tämä etuvalo tässä on niin pieni, niin sitten jos oikeasti olisi hyvä, hyvä, keli, mutta pimeetä, niin tuolla kattovalolla näkisi kyllä, niin näkisi kyllä ainakin tarpeeksi. Eli onko se nyt ainakin tupla tuplasti ton alapaneelin kokoinen. Ilmeisesti samaa tekniikkaa niin se on käytetty, eli olisiko se tuplasti tehokkaampi, mutta kun se on puolitoista metriä korkeammalla tai nyt metrin korkeammalla ainakin, niin valon pitäisi aika laajalle alueelle siitä sitten levittäytyä, eli sit kyllä ainakin näkisi. Ja on toki vielä talvivaanteetkin tulossa, eli se muuttaa tätä ulkonäköä vielä, mutta ei sillä, että nämä kesävanteetkaan, mitkä, mitkään kraalin ei näkään mitkään kovin ihme, ihmeellistä on, mutta yleensä se on vähän tapana, että talvella auto saa näyttää melkein miltä vaan, kunhan se toimii ja kulkee eteenpäin, niin mun mielestä talveksi toi lisävalo voisi olla ihan hauska virtata katolla, mutta kertokaa nyt kommenteissa ihan tosissaan, että mitä olette mieltä, että sopiiko toi vai eikö se sovi, että pitääkö mun keksiä jotain muuta, pitäisikö se laittaa keulaa vai mitä, mutta katolla se olisi periaatteessa hyvä paikka, koska sit se ainakin jaksaisi valasta pitkälle. Se vaan täytyisi laittaa vähän sillain ylös, että ilmavirta pääsisi tuosta alta, että se ei sitten kauheasti humiset tai näin polttoaineen kulutuksessa. Mut juu, mä nostan tuosta valon pois, eli tää oli tällä kertaa vaan tämmönen vähän fiilistely- ja suunnitteluvideo, niin katsotaan nyt mitä käy, että asennetaanko se paneelista katolle. Jos niin käy, niin siitä on kyllä totta kai video luvassa.